Moi! Joo, siis minun piti tehdä vähän toisenlainen video tänään, mutta jotenkin kun nyt tuli kesä ja kaikki asioita tapahtuu, niin minulla tuli sellainen fiilis, että minä haluan tehdä sellaisen parasta just nyt video. Parasta just nyt. No ensinnäkin yksi niinku siisteimpiä juttuja itsestäänselvyys on se, että kesä on alkanut. Kyllä, niin hieno fiilis. Kaikki puut on jo lehdessä, siitä kevästä on selvitty. Mie tuossa pari video aikaisemmin naputin tuosta keväästä ja se on aika kauheeta. Ja se oli kiva tietysti huomata, että siihen tuli paljon kommentteja ja samanmielisiä on muitakin. Mie en ole ainut kuka kärsii siitä kevätahistuksesta, niin kiitos kun jaoitte tarinanne ja tulitte siihen mukana vertaistukea antamaan, niin ei tarvi olla yksinä näiden juttujen kanssa. Ja kesän kautta toinen paras juttu on se, että pääsee mökkeilemään. Ja se on niin siistiä. Minun on pakko näyttää, mitä minä hommasin tänään. Minä kävin siis Minulla oli tänään Finlaysonin liikkeessä oli yhdet kuvaukset. Kuvattiin vaan yhteen lehteen juttuja, me tarvittiin sänky, missä kuvata, ja minä en halunnut kuvata täällä kotona. Niin koska täällä ei kuvaa kukaan muu kuin minä, ja sen näette vaan te. Ja sitten kun minä olin siellä kuvattiin, niin sitten siellä oli tietenkin hyviä alennuksia kaikkea, ja minun oli siis pakko, kun siellä oli näitä, siis tämmöinen Tamminiemi-sarja. Ja nyt kun mökkikausi on alkamassa ja mökkisauna ja kaikki me rakastan, niin minä kävin ostamassa sieltä tällaisen maailman ihanin pyllyalune sauna. Tää on puoliksi pellavaa ja puoliksi puuvillaa. Tää oli siis ihan superkaunis, ei tietysti tässä minä yritän tehdä saada, mutta minä näen sen, että se tulee olemaan siellä saunan lauteella tosi nättiä. Minä varmasti sen teille kyllä kuvaan sitten sieltä, kunhan sinne mökille päästään. Ja yksi, mikä on parasta just nyt, otan vähän vettä täältä, on meikäläisen uusi kesätyö. Mie pääsin TV1:selle Allsång på Skansenin juontajaksi. Ei kun selostajaksi. Yes. Mikä on parempaa, kun pääset televisiotöihin, mutta sinun ei tarvitse näkyä siinä. Se on hienoa. Tää tuli ihan sattuman kautta. Mä satuin olemaan kerrankin oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Ja nyt se on meikäläisen niin sanotusti duuni sitten. Ohjelmahan on tietenkin vanha ohjelma. Se on pyörinyt jo... Siis... Tää ohjelma on 30... Ohjelma on Ruotsissa pyörinyt jo vuosia, ja se on nähty täällä FEM-kanavalla kanssa täällä Suomen maassa, mutta sitä ei välttämättä hirveän moni aina sieltä katsonut. Minä huomaan itsekin, että minä olen monesti sen niinku vilkassut, kun se on tullut, mutta minä en ole välttämättä jäänyt sitä seuraamaan, koska minulla ei tuo ruotsin kieli, niin kuin ei monella muullakaan välttämättä niin hyvin hallussa, että kun sitä ei ole tekstitetty eikä selostettu, niin sitä ei välttämättä niin helposti jää seuraamaan. Ja nyt se tuodaan sitten TV1:selle, ja koska kyse on TV1, niin sitähän ei voi pelkästään ruotsinkielisenä ajaa, niin tämä on niinku se juttu, mitä mie sitten siinä teen, eli mie selostan vähän kuin Euroviisut. Tai vähän kuin jotain hiihtoa, tai mäkihyppyä, tai jääkiekkoa, tai jalkapalloa, oikeastaan ihan mitä vaan, mie selostan. Mutta nyt mie on niinku musiikkiselostaja, en urheiluselostaja. Saisikohan mie muuten Hanna Pakarinen musiikkiselostaja? En tiedä, pitää kysyä tuottajalta, ei mene varmaan läpi. Tämä ohjelma alkaa juhannuksen jälkeen tiistaina ja kello 21 ja TV1. Ja siellä mie oon ihan livenä Pasilassa paikan päällä puhumassa teille ja kertomassa, mitä siellä tapahtuu. Sitten tulee niin siistiä! Heijä. No kun musasta puhutaan, nyt kun puhutaan musiikista, niin yksi parasta tällä hetkellä on Foo Fightersin uusi sinkku. Me oli tänä aamuna meikkaamassa, kuulen niinku taustalta, että tuli semmoinen, että ihanaa, että nyt tulee niinku kunnon rockia. Että mä en edes kiinnittänyt huomiota, että mikä bändi siellä oli.
onpa jotenkin raikkaa kuulosta. Ja sitten se olikin Foo Fightersin uusi biisi. Ja viime aikoina, tai aina tietysti se on vuosien varmaan siitä asti, kun rokki on keksitty 50-luvulla, 60-luvulla, siitä asti siihen on povattu kuolevan. Tuntuu, että tänä aikana, viimeisen 5 vuoden aikana, sitä ollaan niinku kuopattu kyllä ihan niinku huolella. Ja se on ihan totta, se ei ole mainstreamia. Rock ei ole tällä hetkellä mainstreamia. Mutta pakko sanoa, että kun kuulit ton biisin, niin tuli semmoinen, että vitsi mikä energia tosta välittyy, kun siellä soitetaan niitä soittimia oikeesti. Ja toi on niinku, tossa tulee semmoinen olo, että musat kovemmalle ja minä haluan tän livenä ja minä haluan riehoa ja huutaa ja voisiko vielä vähän kovempaa kuulla. Se on se tavallaan se taika, että mitä miekin on monesti ollaan puhuttu tuolla studiossa, että vaikka tuntuu niin jotenkin kliiniseltä, kun se oot siellä kopissa laulamassa, mutta jos siihen jonkun energian siihen lataat, niin kyllä se menee niiden piuhojen ja välineiden ja kaikkien kautta loppujen lopuksi sille toiselle ihmiselle. Energia on siinä mielessä aika mielenkiintoinen asia. Sitä on yritetty tutkia, mutta ei mennä nyt siihen. Niin se, mikä sieltä välittyy. Että se, että ne jäpät on tuolla jossakin Kaliforniassa, ties missä ovat käyneet soittamassa siellä jossain pikkukopissa, niin kaikkien piuhojen ja tulostimien ja kaikkien lävitse se energia välittyi meikäläisen vessaan tänään, kun me meikkasin. Oi, ja siistein juttu on vielä se, että minä oikeasti pääsen näkemään sen Foo Fightersin vielä 19. päivä Rock the Beachissä Helsingissä. Eli minä pääsen oikeasti niinku hyppimään ja huutamaan sinne. Mikä on semmonen asia, mitä sinä ootat tältä kesältä? Osa on varmaan lomilla jo, joillekin se loma on vasta tulossa. Niin kerro mitä on sinun lomasuunnitelmat ja mikä on sinun mielestä parasta just nyt. Mutta tää oli oikeastaan tällainen fiilistelyvideo tällä kertaa. Ensi viikolla pitäisi tulla sellainen video, missä meikäläinen luo uutta elämää. Okei, eli me istuta metsää. Mut hei, ihana kun katsoit videon, laita peukku ylös, jos tykkäsit, ja laita ihmeessä myös kommentteja, jos tulee semmoinen fiilis, että minkälaisia videoita sä haluaisit minulta lisää tulevan, koska kaikkia ideoita otetaan vastaan. Minulla itselläni on niinku 1 000 000 ideaa, niin sen takia näissä ei ole ehkä välttämättä mitään semmoista linjaa vielä näissä meikäläisen videoissa, että kun haluan kokeilla kaikkia eri juttuja. Ja hei, ihanaa viikonloppua, hyvää viikkoa, hyvää kesää, jos ei katsota joskus talvella, niin hei, hyvää talvea. Nähdään sitten ensi videossa. Moi moi, moi moi moi, moi moi. No,